Uskaltaako tuolle pelolle mennä, missä tää leikkas silloin? En tiedä. Urku auki, urku auki. Ihan mopo, muistakaa se. Kawasaki on kuitenkin ihan hyvää mopo. Vetoja, täällä on koko krevi paikalla. Mä en tiedä oikein mikä täällä on happeningi, mutta monta mopoa täällä ainakin on. Tää on kasvanut vähän umpeen, täällä on joku käynyt menoa. Täällä sitä mopoillaan pikkuserkkujen kanssa. Ihan siisti keli kyllä näin niinku lokakuun puolivälissä vielä. Ei täällä tule kaverit perässä tänne pellolle, mistähän johtus. Tää pelto on periaatteessa pelottava ajaa, kun sitä ei oikein tiedä mitä täällä on. No siinä oli ainakin joku möykky. Tässä oli ainakin joku möykky ja pyörä sammui siihen. Tänne saisi ihan siistiä jonkun enduroreitin, kun alkais vaan tekemään tonne. Oho. Täällä on joku. Tonne kun alkais vaan tekemään enduroreittiä, niin nopeesti ihan se muodostu sitten lopulta. Jaha, pitäisikö tässä perunapeltoa alkaa väsäämään? Ai se lähti pois paikalta. Ja alkoi sopivasti satamaan. Ehkä. Ei vitsi. Mä pistän käyntiin ja sä vaan hyppäät sit kyytiin. Häh? Pidät ilmassa. Kaks päällä Kawasakilla. Huhhuh. Lyhyet ajelut Kawasakilla tosiaan. Vähän siellä on jotain heinää tai jotain. Nyt toimi hyvin takajarru, kun mä sen justiin saan ilmasin. Ja en tiedä oikein, onko siinä muuta sanottavaa. Toimii. Tää lähtee kyllä kohti irti. Huhhuh, se oli siinä. Täytyy sammuttaa vaan mopo.